kaate keskelle. Kolme sinne. Kaikki ilmeisesti paikalla. Tervetuloa kaikille sportin tiedotustilaisuuteen. Agenda tänään. Pelaajatilanne ja vähän pelaajavaihtoa suoritettu. Mennään semmoisella agendalla. Mä ensin kerron, mistä on kyse, mitä on tapahtunut ja miksi. Sitten Tome kertoo oman mielipiteensä asioista ja käy uudet pelaajat läpi. Sen jälkeen uudet pelaajat saa antaa omat kommenttinsa ja sen jälkeen median edustajat saa esittää kysymyksiä joko tästä jutusta tai sitten muusta. Kaikki me ollaan käytettävissä. Eli Sport on tehnyt pelaajavaihdon Helsingin IFK:n kanssa sillä tavalla, että Matt Generous siirtyy loppukaudeksi IFK-riveihin. Ja toiseen suuntaan tulee hyökkääjä Toni Leinonen ja puolustaja Juha Tarkkanen. Ja oleelliset syyt, miksi tämmöinen kauppa on tehty, on se, että Matt Generous ei tule jatkamaan Sportissa ensi kaudella ja oli itse halukas siirtymään jo tässä vaiheessa pois ja emme halunneet asettua esteeksi. Ja aika kapealla rosterilla muutenkin ollaan tässä menty, muun muassa Jopin postia tuli Oulussa, Leskisen Ville loukkaantumisen takia sivussa loppukauden. Ja siitä syystä tarvittiin myöskin hyökkäysosastolle hieman vahvistusta. Ja tämä siirto, mikä nyt on tehty, on viimeinen ulospäin tällä kaudella. Sport ei tule enää tekemään minkäännäköisiä pelaajasiirtoja ainakaan ulospäin. Meillä on edelleen valmiudet vahvistaa joukkuetta ja ottaa uusia tai uutta pelaajaa sisään, jos me löydetään semmoinen kaveri, mistä on hyötyä meille loppukaudesta ja siinä on jatkumoa myös ensi kauteen. Ainoita siirtoja, mitä voidaan tehdä, on nuoret pelaajat Väkelä, Westermark. Uuden säännön mukaan pystyy koko loppukauden heitä peluuttamaan Mestiksessä. Nämä kaksi nuorta pelaajaa, mitkä nyt on tullut potentiaalisia nuoria pelaajia, tulee tänne, antaa loppukauden näyttöjä ja molempien kanssa on seuran optiot myös ensi kaudesta. Ja edelleen meidän iso fokus on loppukauden peleissä. Me tullaan tekemään kaikkemme, että niistä voittoja irtoaa ja tuo joukkue, mikä nyt on tämän koko kauden laittanut kaikkensa likoon, tulee jatkamaan siitä ja me tehdään kaikkemme sen eteen, että joukkue voittaa pelejä loppukaudella ja taistelee jokaisessa pelissä. Samalla taustalla tehdään rakennustyötä tulevaisuutta ajatellen. Ja nyt nämä pelaajat, jotka tänne jää, on kaikki edelleen mukana keskusteluissa tulevaisuutta silmällä pitäen ja niiden eteen tehdään hommia joka päivä. Tomeko, ole hyvä. Okei. Eli niin kuin tuossa tiedotteessakin on, niin Matt Generous on ollut iso osa tätä organisaatioa, alkanutta liigataivalta. Kiven kova ammattilainen, päivittäinen tekeminen, ihan timantti, että harvoin näkee tuommoista pelaajaa. Kun selvisi, että ei tule jatkaa täällä ensi kaudella ja oli omakin halu siirtyy, päästä pelaamaan playoffeja, niin me ei missään nimessä oltu esteinen. Matti on tuonut tähän oman panoksensa ja voi ylpeänä katsoa peiliin ja jatkaa kohti uusia haasteita. Sitten nämä kaksi uutta herraa, eli Leinonen, mä oon valmentanut häntä vasta A-junioreissa. Erittäin hyvä luistelija, pelasi viime vuonna kumminkin kokonaisen liigakauden.
55 peliä, hyvä pelaaja kahteen suuntaan, tuo liikettä meidän hyökkäykseen ja on sportin näköinen pelaaja. Sitten Tarkkanen pelasi muun muassa kalpapaidassa täällä meitä vastaan, oli mun mielestä Kalpa yksi parhaista pakeista. Ja tuo kiekollista taitoa meidän vähän vajavaiseen kiekolliseen puolustukseen ja sitä kautta tulee auttaa meitä ylivoimalla. Ja niin kuin Ere tuossa sanoi, niin molemmissa on potentiaali meidän ensi kaudeksi ja tämä oli mun mielestä kaikin puolin fiksu siirto. Jos Leinosen Toni kertoo seuraavaksi millä mielillä Vaasaa ja Sportti. No hyvällä mielellä totta kai, että tämä on iso mahdollisuus mulle näyttää, että pystyy pelaamaan liigassa. Odotan kyllä innolla, että pääsee arkirytmiin tähän näin. Että vaikuttaa, että paljon hyviä jätkiä tuolla kopissa. Ja toivottavasti pystyy mahdollisimman paljon ottaa joukkuetta ja kehittyä ja kasvaa ihmisenä ja pelaajana. Tällaiseen hyvä mahdollisuus. Sama kysymys, Juha Tarkkanen, ole hyvä. No mä oon myös todella innoissani siitä, että pääs tänne näin ja saa huikin hyvän mahdollisuuden auttaa joukkuetta just menestymään ja olla osa hyvää joukkuetta ja sitä kautta päästä niin kuin itsekin tälle liigatasolle vakiinnuttaa sitä pelipaikkaa ja kehittyy kokonaisvaltaisesti pelaajana. Kiitos. Seuraavaksi kysymyksiä. Kaikki meistä on käytössä, olkaa hyvä. Myös vaikka uuden jätkän voi nyt vuorotelle kertoa vähän vahvuuksia pelillisesti vaikka. No mä voin aloittaa, joo, siis hyvä liikkeen omaava pelaaja just niin kahteen suuntaan rikkovassa roolissa, että yritetään paljon tehdä tuhoa vastustajan päähän ja on kyllä potentiaalia kyllä tehdä maalejakin, että siihen vaan vähän skarppia. No mulla on sitten kiekollinen osaaminen on ollut vahvuus, että syöttäminen ja peli avaaminen ja niin kuin hyökkäyspäässä auttaa joukkuetta tekemään maaleja puolustajapaikalta, niin sen mä koen mun vahvuudeksi. Valmis menemään näillä, ei se vieläkään mikä ehkä mulle se kokoonpanon luottaa. No ei oo, että niin kuin sanoin, niin meillä on valmiudet vielä tehdä liikkuja siihen suuntaan, että tulee pelaajia sisään, mutta siis tällä hetkellä markkinat on aika tyhjät. Ja kyllä se pitää olla sitten semmoinen pelaaja, mistä sitten oikeasti on meille hyötyä ja sitten, niin kuin mä sanoin, niin se jatkumo pitää olla niin kuin ensi kautta ajatellen myöskin. Mutta kaikkea voi tapahtua ja jos löydetään semmoinen pelaaja, niin ollaan totta kai valmiit tekemään. Tuohon niin puhutaan aina määrästä ja välillä tuppaa unohtuu se, että niillä mennään mitä on ja niiden kanssa tehdään töitä. Tämä on maailman helpoa juttu, että aina ostetaan ja hankitaan lisää valmiita pelaajia. Eihän tässä siitä ole kysymys. Tämä SM Liiga on kasvattajasarja tällä hetkellä. Täällä ei taloudellisesti pystytä kilpailemaan isompien sarjojen kanssa. Se on meidän valmentajien tehtävä viedä pelaajia eteenpäin niin pelillisesti, henkisesti. Ja se on mun mielestä se iso juttu. Tämä olisi niin yksinkertaista, aina hankittaisiin uusi jätkä vaan tilalle. Mun mielestä tässä on niin meidän valmennuksella iso haaste, että me saadaan näitä kahta vietyä. Plussia on kopillinen muitakin pelaajia, ketkä haluaa ja janoaa mennä eteenpäin pelaajina. Ja meidän tehtävä antaa niille eväitä. Mä ajattelen sen asian mahdollisuutena, en niinkään sitä, että me ollaan kapealla. Sitten mennään kolmella ketjulla vaikka, mutta meillä on silloin jotkut pääsee pelaamaan enemmän suhteessa muihin. Ja tämä on hieno haaste valmennukselle ja Me ollaan tähän lähdetty mukaan ja otettu se haaste ja mun mielestä onnistuttukin aika hyvin, että se voi kääntää noinkin päin. Onko vielä kysymyksiä? Jos ei, niin kiitos kaikille.